No niin, tervetuloa katsomaan uuteen Life Tape-videoon. Tänään me kerrotaan vähän noita ilmoitusasiaa, pikkuinen ilmoitusvideo, eli mitä nyt ilmoitukseen tähän tulee, niin kesälomasta ja tälleen näin, mitä kesälomalla tapahtuu ja tälleen näin, niin kesällä tulee 1-2 video viikossa, eli en tee enää sitä 3 videoa nyt, mä vähän rajoitan sitä nyt, mä vähän koska mä haluan kesälläkin vähän nauttia vähän kesästä ja tälleen näin. Ehkä se yksi video viikko, se on ihan hyvä silleen se mun mielestä, niin saa vähän nauttia kesästä. Sitten mä teen kesävideo, niin sitten tulee kesästä se kooste ja niin siihenkin menee aikaa ja joo. Ja sitten sitten semmoista asiaa kaikille, jotka tykkää mun striimejä kattoo, niin minä en striimaa kesällä, valitettavasti. Täällä on huono yhteys, siis tuonne olkkari huono yhteys, tuossa on takka eessä ja kaikkea muuta roinaa, niin siinä niinku, tai seiniä tämmöisiä, niin monta seinää, niin se ei niinku kanna tänne mun huonoa vastaanottimen, niin kun nätti tökkii, silloin striimi ei toimi, ja mä en halua sille, että tyypit tuonne niinku katsomaan, sitten yhtäkkiä mä laitan kiinni, kun ei toimikaan, niin se on vähän semmoista tyhmää, semmoista niin kuin, että oho, se kohta lopettaa, jävi. Niin mä en halua sitä, mä haluan, että tyypit tulee katsomaan, ja mä haluan, että se striimi pyörii, ja sitten lopetan, kun mulla pitää lopettaa, ja tälleen näin, ja silleen niin kuin, niin. Mä haluan teille näin tuottaa hyvää sisältöä, ja mä haluan striimet olla todella hyviä, mutta kun OBS välillä on tommonen välillä, se on niin kuin, se käyttää prossua enemmän, ja sitten Fortnite samalla, niin sitten kun on yhdessä, niin yhtä aikapäällä, niin ne on niinku boom, ei toimikaan. Logi ihan perisesti. Ja tottakai siihen ei tietysti vaikuttaa, mutta mä ajattelin prossu hankkia tossa jossakin vaiheessa joskus. Niin vähän tällaista striimaamaan paljon paremmin ja konoppemia, toppemia, laatukin tulee paremmaksi ja ei enää lagi. Niin, joo. Mut joo, pistä kommentteihin tonne alas, mitä videota haluut tulossa Minecraftiin. Muistatteko, kun mä pelasin Minecraftiin? Mä sanoin, että mä pelaan Fortnitea, enkä mitään Minecraftiin. Mutta mä pelaan Minecraftiin. Mä aloitin nyt taas jatka sitä, ja se on ihan, mun mielestä se tauko oli ihan hyvä. Mutta sitten se tässä jossakin vaiheessa aletaan Minecraftia ja julkaisemaan taas. Ja mä pelaan kaverin kanssa Minecraftia. Se on minun mielenkiintoisempaa. Kyllä mä pelaan yksinkin. Mulla on oma maailma, mitä mä teen. Ja sitten mä teen yhden kaverin kanssa teen yhden toista maailmaa. Luodaan tehdä YouTube-maailma. Niin. Perkele! Niin, sorry kiroilu, ei saa kiroilla YouTubessa, bännit tulee YouTubesta, ei se mitään. Mutta joo, tää oli tämmönen vähän lyhkänen video, 3 minuuttia, 4 minuuttia melkein, niin laittakaa kanava tilaukseen, jos haluat seurata mua täällä näin, ja sitten pistäkähän like tälle videolle, jos tykkäätte tällaisista videoista, no tää on ilmoitusvideo, niin laittakaa peukkosautelissa, jos Minecraftia haluatte kaikkia pelejä, pelijuttuja. Laittakaa dislike, jos haluatte tämmösiä niinku tämmösiä niinku, vähän niinku blogityyppisiä, mutta tämmösiä päivästä kertovia ja tämmösiä haastevideoita tämmösiä, niin laittakaa dislike, jos haluatte niitä. Ja peukku ylös, jos haluatte kaikkia pelivideoita ja tämmösiä näin. Niitäkin tulee mahdollisuus tehdä ja sitten niin. Mutta joo, eikä siinä hyviä kesälomia kaikki. Tässä on viikko vielä aikaa kesälomaan ja tätä videota en tule editoimaan, niin päätettävä video tähän niin ei tule liian pitkäksi, niin kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa ja hyvää kesälomaa kaikille. Peace, summer 2019.